Joo, siitä se pikkuhiljaa. Tuosta tuonne sarvirattorille tuosta kulku tuohon päässä sitä vähän rassinkia tekemään. Joo.
Joo, eiköhän se siihen. Eiköhän se siihen. Siihen tuota, joo. Siihen kun se kovuu, niin siitä ajetaan sitten seuraava kerran. Ja jos ei, niin nostella kökkönä koon. Mitenhän se tuolta, kun se raapasi? Eihän se mihinkään. Ei. Ei oo. Kyllä se vaan lähti rympsättelemään. Ei siinä sillä ole mitään. On se hyvänä apu. Avaimet jemma. Ei se ole paljon tuo öljy kyllä lämmin. Moottori. Ei hirveästi lämpö. Tiedätkö, pakkasta yli kymmenen astetta pakkasta. Pitää se peitellä. Tuosta oveheistä niin lumien ottaminen vuotta ja putoaa vasta vielä, kun se laohtuu. Siihen tämä on hyvä, kun... Vai mitä pois? Mitä pojat saa? Annako sitä soloa mulle? Sitten pannaan tuommoinen, miksi ne sanookaan, vetosolo. Puolalainen. Sitten pannaan vielä tuommoinen yksi varmistussolo. Tuo se vanha merimiehen kikka. Elikkä vanhan merimiehen kikka, joo. Kyllä sitä nyt saunaan päässä. Tuota. No joo, täältä se kyllä nyt on. Tästä päästään sitten kohta. Tätä testaa. Joo, antapa vielä on.